No niin, minä olen Pirjo Kärnä ja me ollaan Malmin työväentalolla ja meillä on ihastuttavat perjantai-tanssit täällä menossa. No minun tärkein tehtävä on myydä ja markkinoida tätä taloa, eli aika on mitä minä myyn tuotteena. Ja sen ympärillä on äärettömän laajaa toimintaa meillä. Täällä on erittäin virkeät eläkeläiset, joilla on toimintaa maanantaina, tiistaina, keskiviikkona. Torstaina heillä on sitten nämä iltapäivätanssit. Täällä on käsityökerhoa, tanhua, laulukuoroa, näytelmäkerhoa, sketsikerhoa, voimistelua, tuolivoimistelua, jumppaa, tosi laajaa toimintaa. Kyllähän tämä perustuu niin kuin vapaaehtoiseen toimintaan ja täällähän on myös eläkeläisten lisäksi teatteria ja sitten Suomi-Venäjä-seuraa ja urheilupuolta myös on, kaikkia edes muistakaan tässä mitä meillä on jäsenenä, mutta laajaa toimintaa tämä on ja kyllä minä uskoisin, että se kiva yhteinen tekeminen saa ihmiset tulemaan aina uudelleen ja uudelleen, vuodesta toiseen. No tämä on tullut oikeastaan niin vuodesta 2001, 2002. Siitä lähtien mä oon ollut mukana ja tämä on ihan tavallaan niin emännän kanssa tultiin tänne vapaaehtoistöihin tähän talkoohommaan ja siitä lähtien kun mä kävin kurssin sitten tästä järjestyksen valvontakurssin, niin siitä lähtien sitä on niin kuin pysytty tässä talossa talkoohenkisesti tekemässä näitä vuoroja ja tämä on ihan mielenkiintoista ja antoisaa. Näkee paljon mukavia ihmisiä ja niiden kanssa pääsee vähän niin kuin kommunikoimaan ja vaihtamaan mielipiteitä. Ja siinä mielessä tämä on niin kuin tavallaan semmoisten niin kuin aina viikon, silloin kun tämä vuoro sattuu, niin tämä on viikon perjantain ja viikonlopun niin kuin mukavin päivä ja ilta. Että täällä näkee kaiken näköistä porukkaa ihan nuorista sinne vanhoihin eläkeläisihmisiin, ikäisiin ihmisiin. Että tämä on sillä lailla antoisaa. Mä oon käynyt Malmilla, nyt oisinkohan mä käynyt 1,5–2 kuukautta vasta. Ja mä käyn joskus kun on vapaata, niin torstain päivätansseissa ja sitten näissä perjantai-iltatansseissa. Nämä alkaa aikaisin ja loppuu aika aikaisin. Ja mä tykkään tanssia. Mä olin monta vuotta tanssimatta, yli 10 vuotta pitkälti, etten tanssinut askeltakaan. Nyt on uudestaan vähän tämmönen tanssikärpänen purassu, niin nyt sitten on käynyt näissä työväentaloissa, Puistokulmassa ja Malmilla. Mä arvostan, sehän on vanha perinne, suomalainen perinne, että ollaan tehty talkoilla. Ja tämähän on tosi vanha tanssikulttuuri, että talkoilla on tehty yleensä näitä ja työväentalot on ollut käytettävissä ja ne on ollut yksi rahoituskeino sitten, kun ollaan järjestetty tansseja. Mutta se, että enemmän saisi käydä porukkaa ja enemmän voisi mainostaa tässä, että täälläkin käy kaiken ikäistä, että tämä ei ole pelkästään eläkeläisille, täällä on myös nuorempaa väkeä ja täällä on hyviä tanssijoita, täällä oppii tanssimaan ja täällä ei ole mitään semmoista niin kirjaimellista se meno, että täällä voi vähän harjoitella ja opetella uusiakin tansseja myös tanssien aikana. Sitten toi tanssiopetus on myös hyvä, joka sisältyy lipun hintaan ennen tanssien alkua. Oikeastaan minä olen oppinut isältä, että vauvoista vaariin voi harrastaa yhtä asiaa ja se on tanssi. Kaikki muut menee jossain vaiheessa pois muodista. No, tämähän on ihan kiva. Tämähän on arkielämää niin kuin vaihtelua. Tämmönen. Mä tykkään käydä täällä ja joskus tanssin täällä, joskus en tanssi. Täällähän on erilaisia ihmisiä käy. Nuorisohan tänne täytyisi saada. Kyllä, ei täällä erotella ketään. Se on ihan sama minkälainen ihon väri on, niin tervetuloa on aina. Ei täällä erotella ihmisiä.